Popedan todistajien kutsumus on levittää tietoa Popeda-yhtyeestä. Säilyneiden tekstien perusteella Popeda ilmestyi ensimmäisen kerran ihmisille Tampereella vuonna 1977. Olisiko teillä hetki aikaa keskustella Popedasta? Lahkossa uskotaan Popedan uuteen tulemiseen. Tämä kaveri tässä, hän on Kostelo Hautamäki. Minun Kostelo. Kyllä näin on. Ja tämä on meidän pomo, Pate Mustajärvi. Hän sanoo usein, että olen matkalla Alabamaan. Mennään yhdessä leipomaan. No kyllä näin on. Ja no eiköhän tää ollut, kuulkaa tässä, että on vähän hommia. Kiitos. Ei, no tää on kyllä mun mielestä oikein kiinnostavaa. Popedan todistajat saivat viime viikolla osakseen kritiikkiä. Helsingin Sanomien artikkelin mukaan Lahkon jäsenet ovat uhkailleet vääräuskoisia. No kaikki alkoi siitä, kun mä menin ostamaan toissa vuonna niin tuon Yön levy. Siitä alkoi sitten ihan järjetön uhkailu. Nykyään kun nähdään keikoilla tai karulla, niin ei morjensteta, ei niinku minkäännäköistä kontaktia. Jumalaare, kyllä mä sanon, että ei meillä ketään suljeta yhteisön ulkopuolelle, vaikka hän kuuntelisikin yötä. Niitä on epänormaalia. Kersantti Karoliina, mä ja Tapparan mies. Ja muuten tämä kyseinen Lahkohan muuten niin vastustaa aika järjestää noita homoliittoja, naispappeutta perustaen täysin tämän kantaa tällaiseen tekstiin kuin Kersantti Karoliina, joka on julkaistu niinkin kauan aikaa sitten kuin vuonna 1992. Tämä on tällainen luku, kuinka kummassa voikaan käydä näin. Totaalisia katastrofikeikkoja on ollut 2-3, ja ne kaikki on menneet m***uiksi Paulin viinan käytön takia. Eikö ole hienosti sanottu? Ainakin Hyppösen perheessä Popedan todistajien sanoma herätti kiinnostusta. Joo, kyllä mä mielelläni juttelisin aiheesta lisää, että vaikka mun oma paratiisikäsitys kyllä eroaa hieman tästä tämän Pate Mustajärven paratiisikäsityksestä, mutta... Että jos teitä rupeaa kiinnostaa, niin älkää meille soittakoon, soittakaa Popedaan. Tämän Kostelo Hautamäen ajatukset kyllä tuntuu ihan omilta, että niistä varmaan mielellään seuraavalla kerralla. Kuulisi enemmän. Mä sanon niin, miten sen sanokaa näin? Kyllä näin on. Niin.